Kuvataan hirsvanteita. Tässä ensimmäinen. Ja huomasin, että tossa kohtaa pieni jälki vanteessa. Muuten kunto hyvä. Seuraava vanne. Kunnossa. Seuraava vanne. Kunnossa. Ja tässä vanteessa näköjään oli kanssa tossa pieni jälki. Ja sitten näköjään on tullut yksi jälki lisää, eli tuolla löytyy pieni jälki. Renkaan pinta vielä hyvässä kunnossa. Jos näin katsotaan, niin nähdään. Pinta on vielä jäljellä. Ja sitten osassa vanteessa on virheitä sisäpinnassa. Tässä vanteessa ei ole. Mutta sitten löytyy edessä ollut, jonka on jäänyt pientä uraa tänne vanteen sisälle, koska jarrusatula on hinkannut kiinni.